Kukkuu. Terve. Tämmönen kannanotto tuli tossa noin, AY-toveri kävi sen mulle antamassa. Musta vähän tuntuu, että mä voisin yhtyä tähän kannanottoon ja ehkä joku muukin voisi. Tää siis koskee teknologiateollisuuden lakkoa. Ja tää alkaa sillä lailla, että samat korotukset kaikille. Kaikki tuki teknologiateollisuuden lakkolaisille. Palkankorotukset työnantajilta, ei veronmaksajilta. Työnantajapuoli haluaa jakaa palkankorotukset paikallisesti. Me vaadimme, että palkankorotukset jaetaan kaikille tasa-arvoisesti. Työnantaja haluaa jakaa palkankorotukset prosenteissa. Me vaadimme, että palkankorotukset tulevat euromäärässä, jotta pienipalkkaiset eivät jää jälkeen. Metalliliiton työläiset ovat jääneet yhä syvempään palkkakuoppaan vuosien varrella, kun palkkamaltilla ollaan pidetty korotukset pieninä. Nyt on aika muuttaa kehityksen suunta. Tarvitsemme yhteistoimintaa, sillä kyse on meidän kaikkien tulevaisuudesta. Työnantajapuoli haluaa eläkeiän korottamista, mutta ei tule kunnolla vastaan, kun työntekijäpuoli haluaa miettiä, miten työssä jaksamista kehitetään. Metallityöntekijöiden palkat ovat 12 euron kummankin puolen ja nyt vaaditaan vähintään 60 senttiä lisää. Vaadimme, että sopimuksesta otetaan pois työnantajan veronalennukset, sillä Suomen kansan ei pidä maksaa palkankorotuksia. Se vastuu kuuluu työnantajille. Nyt on aika kehittää palkansaajan ostovoimaa, niin luodaan piristysruiske Suomen taloudelle. Kaikki tuki oikeutetulle lakolle. Metallityöväen liiton osasto numero 70.